Nytkö me ollaan livenä? Nytkö se on? Nyt se on. Ville huijas taas aloitusajan kanssa, kun piti alkaa tasalta ja Ville huijaa. Chatti on täynnä ollut sitä. Mä oon niin pahoillani. Mä ihmettelin, kun se tuli sinne se Ville huijaa kommentti jo niinku puoli tuntia ennen kuin tää alkoi. Se on automaattinen oletusarvo, kannattaa varmuudeksi laittaa sinä, kato se, niin sitten on niin kuin jo sanonut ekana. Niin, se on vähän niin kuin eka kommentit. Se on vähän näköjään. Mutta joo, vähän huijasin, kun tässä nyt oli jotain teknisiä ongelmia. Joo, YouTube ei antanut painaa, että aloita live. YouTube-livettäminen on kyllä aina jotenkin todella hankala. Se on ihmeellinen säätö. Se ei vaan niinku striimiohjelmasta. Et voi painaa live ja sit se on YouTubessa live, vaan sun pitää vielä YouTubessa erikseen klikkailla. Se on vähän sekavaa. Mutta nyt me ollaan täällä. Tervetuloa uuden Nollakontsan liven pariin. Toivottavasti kaikilla menee mukavasti. Kyllä. Siellähän on jo paljon väkeä paikalla. Chatti siellä aivan vauhdissa. Sieltä voisi ottaa taas sen live-chatin päälle. Niin me nähdään kaikki mahdolliset sieltä ylhäältä, just sieltä. Boom. Näin. Kyllä. Ettei se vaan YouTube sieltä niin kuin ota vaan niitä helmiä tuolla. Niin, mitähän se määrittelee noin helmet, kun suomalaiset aika villejä laittaa tuonne chattiin vaikka mitä, niin sieltä tulee välillä pois, jää pois jotain oikeasti hyviä kysymyksiä, että tulee vaan semmosia moi, Ville huijaa, ne tulee läpi, mutta ei muuta. Tekoäly siellä niitä. Huhisee paljon ja ootte hiljaisella, pitäisikö sitä nostaa sieltä mikseristä? Iina sen voi nostaa meidän mikrofoniin. Saa tosiaan antaa korjauskehotuksia. Tartumme niihin ehkä. Joo, me ei ihan hirveästi ehditty niinku katselemaan. Musiikkiakin vissiin vähän hiljaisemmalla. Tää, kun katsoin, jokaisella on omat mieltymykset. Niin, aina niin, musiikki on kyllä kovalla. Nyt on useampia vähän. Joo. Vähän valittanut. No, miinus 40 ja se peli on silleen niinku... Nyt ei todella hiljainen, mutta ei se mitään antaa olla. Mieluummin vähän liian hiljaisella kuin liian kova. Kyllä, hyvin kuuluu nimenomaan. Joku kysyi, että tykkääkö kumpikin maksalaatikosta, niin kyllähän me molemmat tykätään maksalaatikosta. Jossain vaiheessa siihen tuli kyllä ehkä vähän semmoinen yliannostus. Joo, sitä tuli syötyä aika paljon. Nykyään tulee syötyä paljon vähemmän, mutta mulla se kuuluu esimerkiksi joulupöydässä. Sinne jouluruuan joukkoon, se tulee joulupöytä, se on kutsuttu ja rusinolla tietysti. Joo. Niin, mä odotan sitä kyllä nyt kovasti, että pääsee sitä makustelemaan. Mutta ilmeisesti tänään meillä on ilmeisesti maksalaatikosta jotain tekeillä, ainakin otsikossa on luvattu jotain. Ehkä. Jotain karvoa. Pitäisikö mun hakea ne ainekset? Hae ne tähän, niin me voidaan. Mä voin tässä sä löysit tämmösen sudinkin. Joo. Onko tänne tämmönen homma? Se on jostain millä tullut. Me muuten voidellaan nämä meidän herkut? Ota se, mistä me puhuttiin etukäteen. Käypä hakemassa, niin mä vähän tässä viihdytän. Viihdytä. Ei kuulette, mutta varmaan. Niin kyllä kuulee Villen ähinän tuolta. Ville voi selostaa sama. Me tänään tehdään siis joulutorttuja, mutta ei mitä tahansa joulutorttuja, koska siis jouluhan on ihan nurkan takana. Me ollaan siis puolessa välissä. Enää 12 päivää jouluaattoon. Ja nyt on viimeistään hyvä aika alkaa tekemään niitä joulutorttoja, mutta tänään me tehdään tommonen, mikä on trendannut vähän TikTokissa, tommonen joulutorttu-resepti, missä on maksalaatikkoa, eli suolainen joulutorttu tiedossa. Onkohan tää hyvä? En tiedä. Tuolla Ville hakee tällä hetkellä tarvikkeita ja meillä on tuossa airfryer ja kaikki valmiina. Ja... Mitäköhän tästä tulee? Itse asiassa yksi juttu vielä puuttu. Meillä ei nyt kananmuni täällä toimistolla ole, niin me voidellaan tämmöisellä kaurajuomalla, jota Ville joi tänään kahvin kanssa. Sanoi, että maistui ihan karmeolle. Sitten se vaan niin laski, se saostui silleen, se kaura sinne pohjalle, se kahvi oli siinä päällä. Se oli kyllä. Tää, tässä on varmaan jotain vikaa, mutta hei, tää on vegaaninen ja gluteeniton, joten... No, nämä muut ei kyllä ole gluteenittomia vegaanisia, mutta joo. Puolukkahilloa tietenkin. Mä en tykkää puolukkahilloa. Mikä se on vaivaa? Kyllä se menee tuossa ja se kuuluu tähän torttuun. Vähän joudut ottamaan. Joo. Tuo on ihan kamala toi kaaramaito. Joo, joku muu haukku kanssa. Tää oli kyllä outo. Siis kun mä sen ekan kerran avasin ja sitä kaadoin lasiin, kun mä en ollut ihan varma, että onko se joskus avattu ja onko se pilalla, niin sieltä tuli sellaista keltaista limaräkeä. Sitten mä katsoin, että laitanko tätä kahvini sekaan? Laitoit. Sitten mä vähän sitä sekoitin, niin sit sieltä tulikin semmoista. Mä luulin, että mä olin sitä sekoittanut, mutta tässä on joku ihan erityinen kooste. Joku sanoi, että jättäkää mieluummin ennemmin voitelematta. Voidaan olla voitelemattakin, niistä tulee vähän semmosia kuivia ja rapisevia vaan. Mä siis itse käytän aina kyllä, ei juuri tätä, mutta valion sitä niitä Oddly Goodeja tai
sitä Oatlyn, niitä on tullut käytettyä. Ihan hyvin on toiminut, mutta ehkä tää ei toimi. Joo, no voidaan me kokeilla. Mä oon siis tota... Laitetaan tää pois. Ai ei pistetä. Ehkä me mennään ilmaan. Ai jaa. Vai? Tuliko sieltä vähän jotain tommoista niin kuin... No kun mua vähän rupes vähän jännittää, että chatissakin on nyt semmoista, että... Siis kananmunalla normaalisti voidellaan, mutta meillä ei täällä kananmunintoa. Joo. Mä oon siis nyt monena iltana saattanut tulla semmonen pikku nälkä silleen yöllä. Niin on pistänyt airfryeriin just pari tommoista. Ai sä oot tehnyt yhden tommosen, et sit saa kaksi. Joo joo. Okei. Okay. Se on aika jees. Mut siis airfryeri oikeesti... Se on niin kätevä, että sillä saat just vaikka maksimissaan 4 tuommoista. Joo. Se on 10 minuuttia, 12 minuuttia ehkä siellä, niin sitten se on valmis. Ja en ole tosiaan voidellut itsekään voidella, ja ihan hyvin on tullut ilman voiteluakin siis. Ehkä me emme voitele sitten. Toki saisi semmoisen kauniin värin siihen päälle, jos sitä vähän voitelee. Mutta jos siinä on maksalaatikkoja päällä, niin ehkä se kauneus on jo aika kaukana. Niin se siinä on ehkä. Ruskeata mössöä. Mutta joo, maidolla itse usein olen voidellut ihan vinkkinä sitä kananmunaa ja välttämättä kaikilta sieltä kaapista löydy. Ja mun ärsytä, jos mä teen vaikka muuta, mä teen vaikka 4 torttua, mun ärsytää tuhlata se kananmuna, kun mä rikon sen. Sitä jää aina vähän yli, mutta sitä jää sen verran vähän yli, että ei siitä mitään munakastakaan tee. Niin siksi aina vaan maidolla, mutta tapoja on monia. Mutta aloitetaan nyt. Hei, lähdetään hommiin. Täällä on tota noin, tehdään... Tarvitaanko me hanskat? Ei mitään hanskoja. Pistetään 180 asteeseen, niin sillä ne bakteerit sieltä lähtee. Klassikko. Mitä hittoa se jätkäsen. Otas lähikuva sinne. Nyt tehokkuus maksimiin vielä. Laitat ne päällekkäin ja no yhdillä leikkauksella. Okei. Okay. Sulla ei ole kiire mihinkään. Tässä, ei tässä nyt mikään tässä joulun, hätä on joulun alus livessä. Ei ole kiire yhtään mihinkään. Tämä on niin kuin todella awkward tämä meidän asetelma tässä. Niin kuin miten tätä touhua nyt tehdäänkö? Mites, onko sulla jotain niin kuin erilaisia näitä niin kuin leikkaustapoja tähän? Tehdään nyt ihan perinteistä. Tolleen mä teen, joo. Tolleen mä teen. Mä en ikinä ole lähtenyt hivistelemään mitenkään. Etkä. En. Oletko sä tehnyt jotain niitä koristeellisempia versioita? Onko osaako chatti sanoa sieltä? Onko teillä mitään niin kuin... Onko sillä mitään väliä? Mitä näin ei kokkailla? Niin, toi on kyllä erikoinen tyyli, mutta en mä voi nyt puuttua. Kun mä pistin kato tämän tähän näin... Tämä on nyt tästä kameran niin kuin, ehkä hyvässä kohtaa kameralle, niin tämä nyt on vähän tämmöistä. Vähän pasenkätistä touhua. Sä oot syönyt vissiin loput tuosta taikinasta, kun on vaan tämmöinen tyhjä. Joo, joo. Kehuit, että mulla sattuu olemaan, kuule aineksi mun kaapissa. Se on hyvä, niin ei tarvinnut ostaa. Joo. Mutta tosiaan, just olikohan se viimeinen, että oli tässä ne hetki kahdelta aamuyöstä pistin airfryer päälle ja rupes humisemaan. Pistin Nutellaa sinne. Nutella! Oho! Ai hittaa. Kyllä se menee. Onks, onks siellä chatissa teillä jotain niinku sellaisia, kun kaikki ei varmaan sit luumuhillosta tykkää. Niin onks teillä jotain niinku omia täytteitä, mitä te käytätte? Omenahillo taitaa olla aika yleinen, mutta onks jotain muita? Niin, L-kirjaimet, jos laittaisi kulmiin, niin tulisi kukkasia. Mä en edes... Älä ota sitä älää. Älä ota sitä älää. On sitä mieltä, että maksalaatikko joulutortussa on vääryyttä, joulutorttuparat. No siis suolaisia versioitahan moni tekee näistä. Mä siis teen kyllä pasteijoita, ne on todella hyviä. Hyviä. Moni on sanonut, että vihreä kuula tai hunajaa, niin, omenakaneli. Se ei niitä niinku, hiljattain niitä tuli... uusia kaikkea tota vaihtoehtoja. Just vihreä kuula, tota, niin kuin, siis semmoista ihan marmelaadia. Joo, no sitä joo, mä oon kokeillut sitä, se ei ole kovin hyvä. Mm. Se ei ollut ihan, ei ole vörtti mun mielestä, mutta aprikoosihillo oli mainittu ja marmelaadi. Okei. Okay. Omenakaneli. Joo, omenahillo on aika yleinen myös kyllä. Itse tykkään kyllä luumumarmelaadista. Sitten se luumumarmelaadista jää aina vähän yli, niin siitä on tosi kiva tehdä rahka. Rahka? Joo, siis sä sekoitat sitä ja vispikermaa ja vähän sokeria. Vatkaat vaan näin. Ja sitten sit tulee semmoinen hyvä luumurahka ja luumuhan syödään yleensä, kun on ähky, niin se auttaa vähän ruoansulatuksen. Maksamakkara. Okei, nyt tuntti seis. Maksamakkara itse asiassa kuulostaa todella hyvältä päätteeltä. Meinaatko? Se voisi toimia. Sä... Okei, okay, Aurumolta tulee muutaman vuorokauden sisään semmoinen kuva, missä se on testannut maksamakkaralla tätä. Niin sä sit voit kertoa, että miten se meni. Ei missään. Viijuusto, viikunahillo, daimi, HK sininen.
Dumle-karkki voisi itse asiassa toimia, se sulaa silleen kivasti. Okei, toi kuulostaa toi Petterin todella hyvältä. Kraavilohi, viikunahillo ja aurajuusto. Mites, ootko kraavilohen ystävä? Siis se, eli se on käytännössä siis raakaa. Menee siivu kaks, mut en oo niin fani. Pitää olla kyllä tosi ohut. Pitää olla jo. Siivu. Se on vähän semmoista jotenkin. Joo, en mä sitä silleen näin snäkkäilisi. Kyllä se pitää olla jonkun muun kanssa siinä. Mm. Siihen voi jonkun perunan heittää tai joku tietysti, kaveriksi siihen samaan haarukalliseen. Joo, mut se tekee semmosen todella hyvän tota noin kraavilohi semmosen tota kierrukan. Mä siis semmonen mikä kierre. Semmonen ihan kierre. Kuulostaa niin pahalta. Ei kauhean. Mut siis kuitenkin. Lohi, semmonen kierre. Niin, eli käytännössä semmoista taikinaa ja sit se rullataan. Pistää siis tota noin, sitä lohta semmoiseksi siivuiksi tälleen näin. Sit siihen tulee semmoista jotain täytettä. Todeksi joku tuoreen juusto pohjaan? Tuoreen juusto, ehkä siinä jotain tilliä tai jotain, niin kuin, jotain hyvää siinä on. Sit se tota noin, tosiaan kääritään semmoiseksi rullaksi ja sit siitä leikataan semmoisia ohuita tavallaan paloja. Tuommoisia voi olla just sitä rieskasta ehkä tehdä. Aika usein onkin tuommoisia rieskarullia, mutta vaikka kierukka. Tota noin. Joo. Eli seuraavaksi. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Lähikuva, kiitos. Miten tästä nyt tulee? Täältä laitetaan. Tälleenkö nämä vaan tähän painella? Joo. Ja siihen päälle tulee se. Joo. Ja pistetäänkö kuule se se hillo sitten lopuksi. Varmaan niinku uunista varmaan tulleena annoksen päälle. Joo. Ehdottomasti. Ehkä sitä ei laiteta sinne uuni. Joo, se on parempi. Pitäisikö näitä niinku jotenkin kaulia? Ei tietenkään. Miksi pitäisi kaulia? En mä tiedä. Ei todellakaan tarvitse. Ne on valmiita. Moni sanoo, että täyte alle, mutta siinä vaiheessa käy niin, että se reps looli, se avautuu. Joo, se ei se muuten. Hetkonen, siis ihanko semmoiseen luumuhilloonkin? Ei kai sinne nyt mitään alle laiteta. Ei, kyllä se tuohon päälle kannattaa laittaa. Pysyy kasassa paremmin. Niinpä. Joo, ehdottomasti. Tätäkö odotin? Kyllä. Tää on siis, nyt on nollakontsa. Tää on nollakontsa. Pitää muistaa. Me ollaan tehty vähän liian hyviä videoita välillä, että ne ei ole enää tuntunut niin nollakontsalta. Siis katsojille tiedoksi silloin, kun hetkinen, meneekö tää nyt jotenkin ei väärin? Joo, tossa tulee aina se yksi hetki, kun sä oot silleen. Tolleen. Joo. Joo. Kumpis sit tosta? Se, no. Niin. Niin siis tämmönen live tulee aina silloin, kun meillä ei ole mitään muuta. Niin oikein. Ei nyt olla jotenkin ehtiä jaksettu tehdä. Oltiin aika pitkään kipeänäkin tossa, Ville. Joo, me oltiin molemmat vähän kipeänä. Hei, kiitoksia Annalle superchatista. Haastakaa taitoneet tekee eri taitteletyylejä. Siis se pitäisi kokeilla, mutta nyt ei haluttu lähteä sähläämään tässä, kun meillä on vaan kaksi näitä, kun Ville toi kaksi tämmöstä levyä. Ja nää 4 kappaletta mahtuu sopivasti just tuonne airfryeriin, millä airfryeriin. Kannattaa kokeilla. Jotenkin se uunin lämmittäminen on aika työlästä. Sitten ei ehkä mitään 4 kappaletta tehdä. Ei, sittenhän pellillinen. Juu. Jep. Niin mieluummin tekee kerralla 4, sitten ne on heti tuoreita, syö ne heti. Niin 5x5. Kyllä. Ja hei, kiitos Anna, 2,49. Sieltä tuli näköjään superchattia. Kiitos kaikille katsojille. Paljon meillä on siellä livessä jengiä? Täällä on 1300 katsojaa. Yes. Miten ihmeessä tulee? Miten teillä on aikaa katsella tällaista? Kiitos siitä. Kiva, että olette täällä. Me haluttaisiin tehdä enemmänkin tämmöisiä livejä ja varmasti tulevaisuudessa tullaankin tekemään enemmän näitä. Hei, mites nää nyt täytetään? Mitä tästä tulee? Tohon vaan lusikalla plöps. Lusikalla plöps, näinkö se tehdään? Joo. Mut kuimbal. No kyllä sitä mun mielestä aika semmonen reilu lusikallinen saa olla. Mitä mieltä chat? Nyt sitä lähistä. Nyt sitä lähärjää. Kyllä maksalaatikko vaan on hyvä. Kyllähän tää nyt. Mut paljon me nyt otetaan? Pidä vaan siinä lähikuvassa, kun me laitetaan täältä. Mä sanoisin, että ton verran. Jestas, okei. Onko tässä vähän liian vähän jopa? Lähinnä ehkä haluaisin semmoisen syvemmän. Mä haluaisin semmoisen niinku pallon näistä. Voiko tätä muotoilla mitenkään? Ota semmoinen niinku syvempi. Kato, tosta tolleen kaivertaan. Juuri noin, just noin. Toi on hyvä. Tollanen. Siinä on rusinakin. Ai että tommonen helmapommi.
hedelmäpommi pääsee sinne uuniin ei, myöskin. Ei, tää on mikä kekko! joo, toi on hyvä. Vitsi, mikä kekko tää on. Nyt on kyllä oikeesti. Tuossa saattaa olla liikaa. Sä voit kokeilla myös vaikka pari vähän vähemmän, jos joo. Haluaa vähän testailla. Kun siis se ongelma tässä on se, että tämähän niinku murustuu. Niin murustuu, totta. Ei, sielläkin on tommonen rusina hetelmä. Tommonen hetelmä. Kaksi kuppula rusina. Ei, tää on typerää oikeesti. Mä otan nyt vähän vähemmän. Toi näyttää vähän hazardilta. Se näyttää aika paljolta kyllä. Silleen, että onko se varmasti lämpsä. Toisaalta onhan noin jo siellä airfryers, jonka 10-12-13 minuuttia. Ehkä 12 on semmoinen sopiva. Onko maksaletko parempaa kylmänä vai lämpimänä? Ehdottomasti lämpimänä. Totta kai lämpimänä, mutta siis se menee niin kuin jossain hädässä. Se menee myöskin, jos on hätä. Mä niin näet sen, kun millä se nyt on nälkä. Kyllä. Kyllä se menee kylmänäkin. Joo, ei kyllä se lämpimänä. Ei näin kyllä hirveän kauniita on nyt. On toi ruman näköistä. Joku lähikuva tänne. Siis toi, onhan toi maksalaatikko nyt ruman näköinen ruoka. Kato nyt, näytä Armo nyt, miten ruma se on. Kato nyt. Kato, mä pistän sen tähän. Meillä on tämmönen hieno systeemi täällä. Näette nyt ihan 360. 360. Nyt Gordon Ramsay, katsokaa. Siis wow. Tässä on se, kun näytetään reseptivideota. Kato tota. Oh my god. Ei, tässä on ihan helvetisti tätä maksalaatikkoa. Oikein. Tsernobyl torttu. Taittelitteko tarkoituksella yhden eri suuntaan? Onko siellä totta, yksi? Totta, tuo yksi on eri suuntaan. Kato, en tiedä miksi. En mä tajua. Meni kompassi ihan hetkeksi sekaisin, kun sä taittelit niitä jostain syystä. Totta. Toi on hyvä. Pitääks nää nyt? Ei me näitä ei nyt me näitä voida nyt. Ei. Kato, me toivotaan, että näistä, tästä maksalaatikon täytteestä valuu jotain rasvaa sinne. Oi vitsi. Oi. Polkkahillo on tuossa pöydällä kyllä. Sitä tulee sitten, kun nämä on tullut uunista. Täällä on meillä airfryeri. Näkyy varmaan siinä laajiksessa. Se on täällä tämä meidän pönttö. Pistetäänkö sinne? Olisiko 180 astetta? Pistetään joo, se on airfryerin se 225, mikä on aina semmoinen niinku turvallinen lämpötila kaiken suhteen. Mikä? Niin 180 on siis hyvä. Joo. Ja sitten aika oli 10. Ota ensin ulos se kori sieltä, että se voi sen korin nostaa ihan tähän pöydälle. Joo. Ne ei lennä tuonne meidän koko lattiamatolle, koska sit kun siellä on sitä maksalaatikkoa, mitä ei saa siivottu. Mutta mä voin vaikka pitää tätä niin. No niin. Tää on vielä tämmönen iso malli, tänne mahtuu tosi hyvin. Tänne mahtuu jo tosi hyvin. Omaan airfryeriin nämä 4 menee vähän silleen ehkä naftisti. Ui vitsi. Ja nyt tehdään. Nyt tää on tiedettä. Tässä on muuten oikein tupla rusina. Toi on jackpot. Ai. Totta kai nää nyt airfryeriin menee. Haloo. Siis eikö se jengi ole oikeesti kokeillut airfryerissä tehdä? Noi voikin aikkufraikusta kipata suoraan roskiin. Hetkoneen, mikä tää kommentti on? Ikävää. Mä otan tosta pienen biidin. Ui. On se hyvä. Mille heittää sinne? Varmaan joku 10-12 min. Joo, katsotaan siinä 10 minsan kohdalla, miltä näyttää. Tostako se meni päälle vaan? Siitä pyörästä. Näin. Mä oon niin kade, kun täällä toimistolla on tommonen oikeesti aika hyvä airfryeri. Mm-hmm. Mulla on kotona semmonen 90 rutku, mikä siis ajaa asiansa, mutta tää Philipsi kyllä. Tuonne mahtuisi pikkasen niinku enemmän. Juuri, siellä saa hirveästi erilaisia niitä paistoastioita. Tää on vähän ehkä sairasta. Lievä sairaustila on päällä, kun tämmöisiä ajatuksia ja ideoita tulee. Oletteko itse tehnyt airfryerissa torttuja, siis ihan uuni on sitä varten? Kyllä mä oon tehnyt airfryerissa. Oot mäkin tehnyt monesti. Mä tein viime joulunakin, meillä oli joululanit. Mä tein silloin kaikille koko ajan airfryerissa. Juurikin tuossa samassa tein noita torttuja. Yksi hacks, mitä haluaisin kokeilla, on se, kun joku pisti siis kananmunan airfryeriin. Tuntuu vähän. Valmisti sen siellä. Ei kyllä se. Olen kokeillut. Oletko kokeillut? Joo. Toimiko? Siis ihan kuin keittäisi kananmunan. Se on outoa, että se vaan niin kuin toimii silleen. En olisi uskonut. Toisaalta mikrossakin voi tehdä kananmuna. Se on vähän jotenkin. No mitä rosiina nyt on?
se mikrokin, että on se nyt parempi kuin tommonen pöytäkokoinen kiertoilma uuni, kun sen mietit. No joo, no joo. Niin kato, kyllä moni tekee. Mä teen aina kananmunat airfryerissä, 130 astetta 13 min. Täytyy kokeilla. Mä en oo vaan jotenkin uskaltanut. Mikromuna. Se on mikrosa tehty mikromuna. Nyt jännittää. Kyllä sitä polkkahillaa siihen pikkasen päälle on muuten hyvä. En mä tiedä, onko oikeasti hyvä. Mä oikein välitä. Ei sun ole pakko, siis kyllä sun vähän pitää kokeilla. Joo, kokeilen. Mutta testattu on mikrossa ja piti heittää mikro about roskiin. Ai jaa. Okay. Mikro voi mennä rikki, jos sinne laittaa kananmunaa. Eikä niin. Miksi se menisi rikki kananmunasta? Ne voi räjähtää ilmeisesti. Ai se keramiikka siinä räjähtää. Se kananmunan keramiikka. Kananmunan keramiikka, hetkinen. Tein joka ilta keitetyn kananmunan fryers, toimii ei tiskiä. Niin siis sehän siinä näppärää on. Mm. Joo, airfryer on kyllä paljon energiatehokkaampi myös. Joo. Se on niinku heti käytännössä. Moni esilämmittää airfryeria ennen kuin ne tekee jotain ruokaa pari minsaa, mutta siis siihen se jää. Ei siis periaatteessa tarvitsisi. Moni on sitä mieltä, että tarvii, mutta kuitenkin sillä saa, se on paljon energiatehokkaampi kyllä. Niin munkin mielestä näillä siis. Sähköhinnalla. Mutta tietysti jos sä teet paljon ruokaa kerran, kyllä se uuni on se parempi monille. On. Mutta jotenkin siis airfryerissa tuntuu, että tulee semmoista vähän niinku rapeampaa muutenkin. Summerissa oli tästä joskus klippi, rikkihän se meni oikeesti. Niin sit se kananmuna meni rikki, ei se mikro. Niin toivottavasti ainakin näin. Kun mä jotenkin ymmärsin, että se mikro meni rikki siitä, että sinne pisti kananmunan. No joo, on kyllä ihme kananmuna käytössä, jos näin käy. Mitäs jouluna tehdään, Ville? Muuta kuin syödään pipareita ja suklaata ja avataan lahjoja ja... Niin, avataanko edes lahjoja? Onko se toivonut mitään? Mä en ole mitään toivonut. Totsa on en ole yhtäkään lahjaakaan vielä ostanut. Se on viikon päästä taas se sadat tänne jossain. Siis meidän pitäisi tulla kuvaamaan tänne jotain. Ja sit sä oot silleen, vittu, pitäis mennä. Sit sä lähet tonne jonnekin kaupoille heilumaan. Ja mitä mä nyt? Kun pitäisi siis jollekin sukulaisille. Siis sehän on siinä joulussa. Mä oon hoitanut kaikki joululahjat jo. Mä oon soitellut jo napapiirille, pukille. Napapiirin sankarina olen soitellut pukille ja korvetunturilla on jo lahjat hoidettu ja tehty ja toimitettu ja ne on paketoitu. Kaikki on valmista, Ville. Nyt voi vaan ottaa rennosti. Ensi viikolla on jo joulu. Niinhän se muuten on. Eikö se ole sunnuntai? Ensi viikon sunnuntaina. Herra ei jumala. Tasan, miten se voi olla? Siis tasan 12 päivää tästä. Ollaan joulu niin, lähtölaskennassa puolessa välissä. Mulla ei ole joulukalenteria. Mä en ole, sekin on jäänyt hommaamatta nyt tänä jouluna. Mitä? En tiedä. Ei ole kerennyt. Ei ole kerennyt kaupassa katsoa sitä joulukalenteriosastoa siitä. Siellä olisi ollut hyviä alennuksia varmasti nyt tämmöiselle Matti Myöhäselle. No joo, vois sen tietty ostaa sitten tammikuukalenteriksi. Esimerkiksi. Secret Santa-videosta on muuten kyselty aika paljon mun kommenteissa, että ollaanko tekemässä. Ei olla tänä vuonna tekemässä, ei nyt varmaan ehi. Olisi kyllä kiva, mutta ei tässä nyt oikein ehi. No kyllä hauskoja on ollut aina ne. Kyllä se on kyllä semmoista, niin kuin, se on hauska etsiä myös, kun siinä voi vähän luvan kanssa hankkia semmoisia meemilahjoja. Mm. Tavallaan tämä sopisi tälle tyypille koska. Ja sitten on hyvät naurut, mutta joo. Viime vuonna tehtiin, mutta tänä vuonna ei ole tiedossa. Ja Lauri, en asu nykyään enää Hesassa, vaan vähän kauempana. Tosiaan siitä omasta omakotitalosta on tulossa myöskin ihan video. Ainakin, no en tiedä, siinä ekassa videossa se on vielä sen verran sekaisin. Mutta siinä mä rakennan mun työhuonetta vähän uuteen uskoon. Niin siitä on tulossa kyllä video jossain vaiheessa. Muutama muukin video tässä vähän niin kuin jonossa. Tää toimistoltakin on yksi video jonossa. Joten kyllä tässä nyt jossain vaiheessa sitten taas ihan uudella innolla. Ja nyt on jotenkin tälleen loppuvuodesta ehkä vähän sellainen väsy ollut. Ensi vuonna sitten tulee vlogeja taas. Aina joo. Ensi vuonna. Saatiin vinkareistakin ehta. Kehyskuntalainen. Nimenomaan. Kehyskuntalainen nimenomaan. 5 minuuttia toimistolle. Mut joo, kyllä niinku vlogeja olisi kiva taas alkaa tekemään. Jossain vaiheessa oli niinku kova semmonen meininki sen vlogien kanssa. En tiedä. Pitäis keksiä niihin jotain semmoista niinku höpöteltävää. Se on niin paljon jotenkin helpompi tehdä tälleen
jonkun kaverin kanssa vaan höpistä ja mitä kaikkea tyhmää me täällä nyt tehdäänkin aina. Onko rakettijutut jäänyt jo? Sitäkin on kysytty, ollaanko myymässä raketteja tänä vuonna. Ei valitettavasti olla. Enää ei rakettijuttuja olla nyt tehty. Juu, ei. Ne on nyt tullut, mennyt ja ollut. Vaikka kiva homma olikin se rakettimyyjä. Se oli tosi hauskaa kyllä. Mutta olisi vähän raskasta heti joulun jälkeen mennä sinne pitkiksi päiviksi myymään niitä. Vaikka kiva juttu olikin, mutta nyt sitä arvostaa ehkä sitä välipäivien chillailua ihan eri tavalla. Niin, toisaalta ne oli ihan joutilaita tommoseen hommaan. Niin. Se on kuitenkin kerran vuoteen. Joo, kyllä se hauskaa homma oli. Saatiin kyllä hyvät naurut aina siellä. Ja muutenkin tuommoinen niin kuin asiakaspalvelutyö tuommoisissa niin kuin pienissä määrin, niin se oli kyllä hauskaa. Ja siinä tavallaan jengi tuli sinne ostamaan semmoista asiaa, mitä ne haluaa. Versus se, että oot jossain vaikka kodikoden tavallaan liikkeessä töissä. Niin sinne ei välttämättä nyt silleen tulla ostamaan mitään silleen ylimääräistä. Ehkä joku yksi juttu. Tai mikä olisi joku vastaava tommonen kauppa? No varmaan kuin askartelukauppa tai lemmik... No en... Mikähän nyt ois? No mut siis joo, pointti on se, että sinne rakettiostoksille tulee ne, jotka oikeesti haluu niitä. Sun ei tarvi niille tuputtaa ja kysyä, no haluut sä tätä, haluut sä tota, vaan niillä on suunnilleen jotain tiedosta, mitä ne vois haluta. Joo. Ja niitä kiinnostaa ne asiat, eikä niin, että vaikka nyt menee sinne Giganttiin ja sit sä yrität myydä sitä pesukonetta, mutta ne tulikin hakemaan sieltä vaikkapa halpaa dimebussia, kun Gigantissa niin, aina myydään dimebia. Siihen pitää niinku tavallaan sit myydä kylkeen joku liittymä. Niin. Sitä mä ehkä vähän hain takaa, että joo, joku vaikka puhelinmyyjä homma tai, tai just joku tommonen netti, sähkösoppari, vakuutusmyyjä homma, niin se on sit vähän hankalempaa. Ollaanko mietitty omaa pop-up-myymälä, jossa myydään omaa merchia? Ollaan tommoista pop-up-henkistä myyntipistettä joskus haaveiltu kyllä. Me ollaan niin hyviä myymään. Mehän oltiin ihan tulessa siellä raketteen myymässä. Olisi kiva myydä jotain, mitä mielellään myy. Mutta joo, kyllä. Kohtahan se uusi vuosi on. On. Monille rakettiintoilijalle parasta aikaa. Minä en mitään rakettiaiheista videota enää tee, joten pahoittelut siitä. Siihenkin vastaan nyt samalla. Muistatko Jonin kouluajoilta? En muista Jonia kouluajoilta. Terveisiä Jonille. Mitenköhän tuolla tapahtuu? Minuutti jäljellä. Täällä tuli kysymys, että tapahtuuko tässä livessä mitään, niin olisiko nopea tiisaus tähän väliin, mitä oli niin kuin näiden torttujen jälkeen suunnitteilla? Tämä oli torttujen jälkeen. Etu nappasi tuolta jonkun hyvin erikoisen pelin. Palaakohan ne muuten oikeasti? Vähän kuuluu. Eetu pikkukuvaa kun otettiin, niin nappasi tämmöisen pelin tuolta. Ihan villelle yllätyksenä. Otappa lähikuva. Kakka kurlingia. Can you get your poo in the loo? Mikä juttu, Eetu? Mistä valmiita? Tää on? Älä kysy, ootteko te valmiita kakka kurlingiin? Katsotaas mitä täällä tapahtuu. Aika hyvältä näyttää, musta annetaan olla vielä minuutti. Vielä. Ihan raakoja vielä. Ei, no mut ku, siis kyllä ne on ihan hyviä. Niihin ei tuu sitä väriä siis samalla tavalla, kun niitä ei ole voideltu. Ensi vuodeksi tuomaan markkinoilta kojuja sinne myymään sitä mertsiä. Siellä voidaan varmaan samalla myydä myös näitä torttuja, mitä tänään. Mä siis kävin aivan eeppisellä semmoisella joulumarkkinalla just tuossa viikonloppuna. Se oli semmoinen vanhan ajan oikein markkinat. Oli ihan siis sikamonta kojua ja siis jengi oli tehnyt siellä käsityönä jos jonkinnäköistä. Missä tää oli? Se oli tuolla Lohjalla. Siellä on semmoinen menneen ajan markkinat. Joo, mä oon nähnyt joku miljoona mainosta tähän TikTokissakin eri paikkakunnillaan kaikkiin. Musta kaikki ne kilpailee siitä, kenellä on paras tommonen joulumarkkina. Joo. Just tuli vastaan, oli kyllä tosi komf-näköistä. Joo, ja siis mäkin ostin sieltä kuule semmoista mansikkaklögiä. Oli ihan pirun hyvä, siis tiivistettä. Maksaa 11 euroa semmonen pullo. Se oli aika silleen kallis, mutta tavallaan kiva sit kun tommoselle meet, niin jotain sieltä kuitenkin hommata. Miksi et sä sieltä nyt ostanut niitä joululahjoja? Toihan on täydellinen paikka. No se olisi ollut. Käsin tehtyjä ruokia, herkkuja, vaikka tuota klögiä. Miltä se näyttää, Eetu? Pitäisikö nää jo syö? Ota sitten. Mä tiedän. No niin, lähäriä tiskiin. Olisiko se... Otetaan tähän lähäri. Di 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 di. Wow.
jättää ne loput vaikka sinne muhinoitumaan sinne fraikkuun. Muhinoitumaan Frideen. Kattokaa. Niin, pitääkö niitä pyörittää? Pitää pyörittää. Katsokaa. Wow. Maksalaatikko joulutorttu. Maksalaatikko joulutorttu. Nyt onko tiede mennyt liian pitkällä? Kyllä, se on vähän aika hurjaa. Aika herkku aika. Mutta ehkä me markkinoilla myydään näitä ensi vuonna. Tää näyttää hyvältä. Mä sanon sen. Mm-hmm. Tässä on kaksi hyvää asiaa yhdistettynä. Toi torttutaikina, joka on tosi hyvä mun mielestäni, plus maksalaatikko. Ja kun tavallaan tommosen voitaikinan kanssa kuitenkin toimii ihan hyvin suolainen myös, niin en mä niinku näe mitään syytä, miksei tää olisi hyvää. Mikä sun puolukka prosentti tossa sun hillossa, kun se on ekstra? Häh? Mitä sä väität? Näkyykö täällä jotain prosentteja? Mitä veikkaat? 100 grammaa tuotetta sisältää 35 grammaa hedelmää. Eli 35% tosta on hedelmää, eli puolukkaa. No, nyt se on ihan sopiva. Halpa vs. kallis, onko tää hyvä? Mä pistän oikein kunnolla, kattokaas. Nyt pistetään kunnolla oikein. Ui, miten kaunis. Upea. On se nätin näköinen. Se on oikeesti aika kaunis. Se on. Sä voit ottaa saanko vähän. Mä syödä tän ensimmäisen ilman, mä otan toisen sit sen kanssa. Okei, käy. Otetaanko testi? Onks vähän liian kuumaa? On aika hot. Hedelmää, eiks puolukka on marja? Onks tää vähän hot? On tää varmaan aika hot. Hei, bon appetit! Bon appetit! Hot? Hot? Tämähän maistuu vaan maksalaatikolta ja muitaankin näitä. Mut siis näistä tuli hyviä. Kuiva. Tää on aika kuiva tää pohja. No joo, sä oot pistänyt katsoa tätä hilloa. Ja hillo varmaan tarvitsi olla. Ei huono. En mä niinku... Tää vähän silleen, että jos sä tykkäät maksalaatikosta, niin miksi sä et tykkäis tästä? Joo, niin. Siis totta. Kun eihän tää niinku voitaikina siis silleen... Onko siinä nyt silleen hirveesti makua? Välttämättä. Ehkä vaan tekstuuria. Se on semmoista mukavaa lehtevää tekstuuria. Ei valittamista. On kyllä kuumaa. Kun ei mä ottanut odottaa. Thank you. Hei, ihan... No, sit miksei. Nyt sit taas toisaalta miksei vaan syö sitä maksalaatikkoa. Ja sit jälkkäriksi tätä torttuu. Musta tuntuu, että tää voisi toimia vähän paremmin jopa semmosena pasteijana. Tiedätkö, että kaulit sen oikein semmoseksi ohueksi. Pistät sinne oikeesti paljon tota maksalaatikkoa. Nähän tulee silleen aika pieni biitti maksalaatikkoa nyt tähän päälle. Totta. Tää nyt vähän meni rikki tällä tää. Ei huono. Nyt tuli aika rapeeta tosta maksalaatikosta. Niin tuli. Kyllä se maksamakkara-versio on pakko testata. Maksamakkara, jotenkin se, miten se kuulostaa. Miten se käyttäytyy lämpimässä, jos sitä lämmittää? Niin, totta. Eikö se syödä aina kylmänä se maksamakkara? Niin, totta. Jos laitat sen mulle. Air fryer. Hei, tiedättekö mikä toinen itse asiassa nyt tuli mieleen? No. Joka on yllättävän hyvä juttu lämmitettynä. No. Leipäjuusto. Leipäjuusto joulutorttu. Voisiko olla hyvä? Syödäänkö leipäjuuston kanssa jotain semmoista hilloa? Lakkahilloa. Mä en ole ikinä itse testannut. Leipäjuusto, lakkahillo, joulutorttu. Mut nyt tulee hyvä vinkki. Leipäjuusto mikron kautta ja siihen suolaa päälle. Niin se on semmoinen köyhän miehen halloumi. Hei, tää oli hyvä. Nyt Eetu kokeilet vähän sitä palkkaa. Mä otan hilloversion vielä. Mitä tapahtuu kaikille tuotteille teidän testivideossa? Ne aika pitkälti kyllä syödään kaikki. Ei niin tehdä... siis jotain herkkuja vai? Niin. Ne jaetaan täällä. Joo. Aika pitkälti tulee jaettua niitä.
Aarama ottaa aika usein ne, mistä minä ja Ville ei tykätä, koska Aarama tykkää niistä. Se on se, miten mulle maksetaan mun palkka. Joo, just näin. Ja joo, ei kyllä, eikä pyritään ole ostamatta mitään semmoista, mikä oikeasti menee roskiin. Et siis oikeasti kyllä kaikki käytetään ja säästetään. Meillä on tuolla toimiston jääkaapissa tällä hetkellä aika paljonkin noita näistä videoista jääneitä juttuja. Mikä toi mä hetkoneen? No mä tykkään tosta. En tykkää. Ota nyt vähän enemmän. Miks toi on niin naurettava määrä tuota puolukkahillaa tossa. Siis siinä on ihan tommonen kynnen kokoinen pieni biitti. Ota nyt vähän enemmän. Voi jumalauta, että sä oot kyllä sen. Otin vähän enemmän. Tää on liian kirpeä mulle. Hapan Brain Blasters hilla. Tää ei oo Brain Blasteri ollenkaan. Tää on oikeesti aika hyvä. Musta tuntuu, että sä oot syönyt semmoista, tiedätkö, tää ei oo yhtään kirpeetä. Tää on vaan tämmöset makeeta oikeesti herkkua. Kyllä mä ymmärrän, mistä toi sun niin kuin nirsoilu tulee, koska oikeesti puolukkahillo on semmonen oikee puolukkahillo. Se on vähän semmoista Brain Blasteria. Eli tää ei oo oikee tolle. Tää ei oo. Tässä on 35% sitä hedelmää, niin kuin sä sanoit. Kunnolla. Tämähän on mansikkahillo. niin on. Tää on ihan vittu hyvää vaan. Joo. Makeita suolasta ja sitten tuommoista flättiä. Toi voi kaikin on flätti. No joo. Hillo syödään mäkisemättä. Mä laitan vähän lisää. On. Mut kysymys kuuluu. Tuutko sä tekemään näitä uudestaan? Eikö mä syön nää kaikki erikseen vaan? Niin, eli miksi mä tekin tätä uudestaan? Nimenomaan. Ei tää niinku, tavallaan tää maksalaatikko tässä tortussa ei oo silleen helppo. Helppo tavallaan laittaa tää. Eikö se pysy siinä mitenkään helposti? Nyt syödään ja aloitetaan mässyttäminen niinku joku siellä valittaa. Vittu kun mässytetään, brr. On hyvä. Vitsi, tossa on paljon tätä. Kuumaa on. Okei, nyt tää on erikoinen. Petajuusto, pinaattisurvos, täyte, kasvisliemellä voitelo. No fetajuusto, pinaatti, tommosia niinku, niitähän saa paistopisteeltä. Periaatteessa ne on ihan hyviä. Miksi ei? Pirkan mozzarella-tikkujen chilikastikemaistu mansikkahillot ja näyttääkin sitä. Hei, hitto ne pakaste mozzarella-tikkujen mukana tulevat kastikkeet. On ihan nolla kauttavissa. Ne on ihan perseestä. Siis ne ei sovi yhtään. Miksi ne vaan anna sitä semmoista sweet chili kastiketta, mitä pitää ostaa itse kaupassa. Se on ihan karsita. Se on semmoista ihme karheata se kastike. Siinä se on se jäässä. Joo, siinä on tosi erikoinen tekstuuri. Ja se maistuu niin oudolle. Mä en ikinä käytä sitä. Menee hukkaan mulla valitettavasti. Joo, mä syön sen silleen niin kuin väkisin. Se on vähän semmoista pakottamista. Oli hyvä. Ja siis arvo sana. Tuli muuten tosi hyvät ja rapsakat. Tortut tuolla airfryerilla. Mä oon vähän haaveillut tommosesta vähän paremmasta masinasta. Tossa on aika tarvii. Ei tarvii, tää on vielä hyvä. Kiitos. On hyvä. Kiitos. Mitäs muita täytekokeiluja pitäis tehdä? Se maksamakkara jostain syystä pitäis varmaan kokeilla. Ja ehkä sit se, se feta. Pinaatti mössö voisi olla, jos haluaa suolaisen. Onko se jotain makeita? Loppujen lopuksi aika moni juttu toimii ton kanssa. Se dumle oli aika villi, minkä joku ehdotti. Okei, no se voisi olla aika. Se sulaa se toffe. Se voisi toimia. Tuleekohan siitä jotain semmoista niin kuin kovaa? Varmaan, jos sä annat sen olla jo jäähtyy. Se kannattaa syödä sit silleen semituoreekseltaan. Mutta sä sanoit, että sä olit tehnyt nutellaan, suklaatoimia aina. Mä tein sen kunnon käärylään siitä vitsi, että se poltti kitalain
kun ei voinut sisällä ottaa. En mä oottanut, ei nimittäin. Se pitää sille. Maistuu tosi hyvältä. Kieli on palannut. Vihreä kuula, joo, semmonen puolikas sinne. Tai niitä kettukarkkeja moni laittaa kans. Oho, no sitäkin, siinä voisi sitäkin olla. Sitäkin saa semmosena levitteenä nykyään, semmosena marmelaadina. Ne marmelaadit on vähän semmosia. Joo, ne on sinne päin. Ei oo sama asia. Sitten tietysti aakkoskarkit, se olisi kyllä kova. Lauantai-pussin täytteet vaan sinne. Kinkku, juusto, ananas. No sekin toimisi. Kinkku, juusto, ananas. Aurajuusto. Ja aurajuusto ehdottomasti, kyllä. Aurajuusto kuuluu jouluun. Se on vissi. Vitsi, mä taas, kun tänään kuvattiin yksi toinen nollakonsa Eetulle, tulee varmaan ensi viikolla, niin sanoit kyllä hyvän minkin siinä. Mä en vielä uskalletaanko me paljastaa, mitä siinä tapahtuu. Voidaanko me paljastaa, Aurma? Ei tätä kukaan näe tätä liveä. Niin. Ei tätä kukaan kata. En mä tiedä, tarviiks, ei ne nyt mitään kauhean niin kuin, suuria salaisuuksia ole tai mitenkään muutenkaan mahdotonta, ettei kolme muuta kanavaa tekisi totta, saman videon jo ennen sitä. Niin, no varmaan tulee itse asiassa. Se todennäköisesti ollaan viimeisenä livenä tämän videon kanssa. Niin. Testattiin kaikki perkele piparit. Ja yllätyksiä on luvassa. Todella kovia yllätyksiä siellä, mutta niin, sen kanssa aurajuusto. Juu, siis vitsi, nyt ehdottomasti aurajuusto kaupalla. Kaupoille tästä nyt, kun lähdetään täältä toimistolta, niin voi vetää ne jämät piparien päälle. Ja ei mene hävikkiä, kun ne saas vedettyä aurajuuston kanssa. Siis vitsi, mä tyliin viime jouluna mä sitä testasin silleen pitkästä aikaa. Mä en tiedä, olinko mä ennen sitä niinku syönyt. Mut juman kautta. Sä oot ollut pimennossa kaikki vuodet. Oi että. Sit vähän semmoista vaaleita klögiä. Se vaalea klögi on god tier. Niin no. Se on tosi hyvä. Ja se, etenkin se valion, se on mun mielestä hyvä. Se. Joo, niin jo. Ja valion se punainenkin on hyvä. Se, mikä on semmoisessa samannäköisessä brändäyksessä. Mm. Ne on mun leppari klögejä, mutta vaalea on paras. Nythän on tullut vaikka mitä kaikki jotain inkivääri klögejä ja tommosiakin. Ai. Joo. Testasin itse tyrniklögiä. Se oli itse asiassa yllättävän hyvä. Tyrni on aika hevi. Ei sovi mulle, kun mä oon vauvasu. Niin, se on silleen, että jos sä tykkää tyrnimehusta, niin sä tykkää tyrniklögistä. Tyrnis on vähän too much. Siis mä vaan mietin, että miten semmoista klögitiivistettä voisi itse tehdä. Koska mä ostin just, kun sanoin, niin sitä mansikkaklögiä, mikä on todella hyvää. Käytännössä keität paljon sokeria ja paljon makua. Teet vähän niinku mehua. Niin. Jotain marjoja sinne. Sitä varmaan joo, voi tehdä vähän niinku paljon sokeria monesta eri asiasta. Ja paljon marjoja, mitä ikinä halutkaan siihen. Mausteita. Ja sit sä vaan jatkat sitä vedellä, sit, kun sä teet siitä itsellesi mehua. Joo. Mut mitä se perus klögin maku on? Mitä se on? Niin, mikä marja tai mikä hedelmä siinä on pohjana? Niin. Sitä on vaikea kuvailla. Niin on. Polkka klögiäkin on olemassa, mutta se on eri asia kans. Mitä niinku perus klögissä on? Saa kiehutella tuntikausia. Joo, tuommoista jos haluaa tehdä, niin pitää kiehutella pitkään. Mitä Vinkari sanoo aina mennessään kaupan juustohyllylle? Aura, mo. Jep. Ootko Matias kuullut monta kertaa jotain tämmösiä aurajohdannaisia vitsejä? Yllättävän harvoin itse asiassa. Okei. Okay. Varmaan eniten teiltä. Niin. Eniten meiltä. Appelsiiniklögiä. Monet klögit on punaviini ja mustaherukka pohjaisia. Ah. No joo, mustaherukka, make sense. No joo, totta muuten. Mut siis sokeriahan siellä on varmaan ihan pirusti. Oh, yli joku 13 grammaa sadas. Tarkoititko Eetu Valion hehkuklögiä? Kyllä tarkoitin, se on mun suosikkia, niin tykkään siitä vaaleasta ja siitä punaisesta. Joo, ne on hyviä molemmat. Mutta muuten en ole semmoinen punaisen klögin ystävä, se on ainoa mikä oikeasti menee. Mitäs klögin sekaan rusinat ja mantelit? Totta kai, ja rusinoita mantelileinin väliin, se on mun mielestä turha. Se on vähän semmoista. Mä en niin kuin osta mantelia himaan ton takia, semmoista silppua. Kyllä se rusinat, ne on hyviä. Kun ne pehmenee siellä, niin ai vitsi, se on semmoinen. Lopussa tämmönen jackpotti siellä mukin pohjalla. Joo, se manteli, se on ihan kivaa semmoista pientä naposteltavaa. No onko? Mutta silleen, en tiedä, kun se on sit, kun sitä mantelia
sä ostat pelkästään sitä glögiä varten. Niin. Sitten se on siellä taas vuoden siellä sun kaapissa. Maastekaapissa ne saakeli hiutaleet. Joo, sit se on jotenkin vähän silleen rasvattua tai jotenkin. Niin, jep. Sit tulee, menee jotenkin huonoksi. Juu, ei. Seuraavana joulu, joka joulu menee vaan pahempaan suuntaan. Jep. Maantelit sitten. Juu, ei, kyllä mieluummin ilman, mutta siis jos sen on tarjolla, niin saatan laittaa pari silleen ihan kohteliaisuutta, mutta rusinoita voi lusikoida sinne joukkoon paljon. Rusinat on 5/5. Mm. Mut sit seuraavaksi, Ville. Mennäänkö seuraavaan ohjelman numeroon? Haufschenkurling. Haufschen. Kakka kurlan. Koskakohan sitä kasvaisi aikaa? Mielin vaan tässä. Jos haluat siivota, niin mä voin tässä setuppaa meille tämän peli. No niin, mä siivon. Paljon meillä on siellä uhreja tällä hetkellä linjoilla katsomassa tällaista täysin nollaa kontenttia? Täällä on 1500 vähän reilua. No ei, eli 15. Miksei me niinku edes vähän yritetä oikeesti? Voisi niinku yrittää. Mut kun tää on se viihde, jota me tarjotaan ihmisille. Eetu. Mieti. Voi jumalauti. Nää katsojat on aina halunnut nähdä, kun kaksi ihmistä, aikuista ihmistä pelaa kakkakurlingia. No niin, sanokaa chatissa hep, jos olette halunnut aina nähdä tällaista. Kukaan ei sano mitään. Onneksi siinä on pieni viive. Älä nyt kysyä, pakko olla yksi, joka innoissaan tästä. Ai. Ei me voida olla. En mä voi olla yksin tämän kanssa. Uutista. 5 tähden konsa. Hei, kato, kyllä sinne tuli. No niin, kiitos. Kiitos. Te teette tämän mahdolliseksi ja mahdollistatte sen, että mä tulevaisuudessakin hankin tämmöisiä laatupelejä. Nyt kaikki ihmiset siellä livenä olevat tyypit, tilatkaa Vinkari-kanava, jos ette ole sitä jostain syystä vielä tehneet. Ette muuten uskalla painaa sitä tilaa. Ette uskalla. Ettekä muuten uskalla sitä yläpeukkukaan ja... Ei, ei uskalla. Mä vannon, ette uskalla. Pitääköhän nää viedä? No mä vien ton maksalaatikon jääkaappiin. No vie sen. Ja ota tää, ota tää. Uiko, miksi tää on täällä vielä? 200K tän liven aikana. Paljon Villellä on tilaajia? Saadaanko 200K täyteen? 169 000. Että no helposti saadaan 40 tonnia tosta. Juu. Live ei lopu ennen kuin on 200K tilaaja Vinkareella. Vittu, siitä tulis pitkä live. No niin. Mä oon siis miettinyt, että mitä, siis kiva, että on tullut oikeasti lisää tilaajia pitkästä aikaa. Mm. Se on aika pitkään pysyä jossain vaiheessa silleen, niin kuin siinä samassa lukemassa, mutta kyllä tämä nollakontsa on vaan jostain siis hitannut. Ja kiitos kaikille uusille tilaajille siis, jos siellä on joku sellainen henkilö. Nyt ne varmaan sitten unsubscribeaa, kun me niin. Otettiin nämä Eetun pelit esiin. Hei, äläs nyt. Vitsi, tää on vastenmielistä. Ei hitto. Tää on, Ville, just se, mitä sä oot aina halunnut. Hei, pitäisikö jotain noista kameroista vähän säätää? Mä voin koittaa tätä säätää täällä. Eli oisko, itse asiassa sitä saa varmaan vähän ylemmäs. Mä voin koittaa säätää sitä, no, sä viihdyttää, kun sä oot hyvä. Mä oon hyvä näiden kaakkapelien kanssa. Mikähän tässä on säännöt? Varmaan kuka vaan pääsee lähemmäs vessan pönttöön. Jeppä, täällä ei edes tullut ohjekirjoja. Jep. Joo. Eli täällä on tämmösiä kakkapökäleitä, kahden värisiä. Tää määrittää, mitä sä oot syönyt. Vaalea kakka, tummempi kakka. Mites Ville suoli voi tänään? Älä kysy. En tiedä, kyllä tuon maksalaatikko tortun jälkeen voi olla vähän. Huomenna on toi, mutta nyt on vielä tää tumma. Ei, tuollahan on, otetaan tuommoinen lähikuva tosta. Tästä? Tosta pistemäärästä. Niin sit täältä tosiaan vaan... Ei vittu. Tarvis hei tasaisen pöydän. Ai. Täällä on tämmönen pallo, mikä myöri. Ei se, kyllä toi on ihan tarpeeksi tasainen. Saat sä, Arma, ton piste. Tai tuon yhden lisää vaikka tähän. Painapa tuota hetki. Tuohon. Eli lisää Cam 3 tuonne mainkaan. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Voi hyvänen aika. Eli lisää video. Tämmönen. Mitäs veikkauksia? Meidän täytyisi tehdä varmaan jonkinlainen vote. Sieltä. Jonkinlainen vote varmaan täytyisi tehdä. Kumpi voittaa? Nyt sä pistät sitä
alempaa sieltä. Kyllä tässä vakavassa maailmassa tarvitaan vastapainoksi tämmöistä hölmöä nimenomaan. Se on ihan totta. Kyllä. Pitäisikö se pistää aika... jonnekin... Mihin sen voisi laittaa? Mehän siis lähdet seistään lähinnä täällä. Mehän seistään täällä. Niin totta, mehän ollaan siellä... Niin, että kannattaako ehkä ottaa tää laajis tähän käyttöön. Niin, joo. Kato totta, näin. Tämähän on hyvä. Sitten pistetään tohon se Cam 3. Joo, tää on hyvä. Kyllä meillä on niin hienot kamerat. Monen tonnin setti täällä tämmöstä saatana varten. Pitää olla, olla. Kato, joo, pistät sen just siihen johonkin. Tää on täydellistä. Wow, mitä kontenttia. Sitten kun Armo ehtii, niin voi vielä tehdä tuonne chattiin semmosen voten, pollin. Kumpi voittaa? Joo, se onnistuu siitä plusmerkistä. Luo kysely tuonne YouTuben chattiin yläreunaan, pamahtaa ihan kohta. Voitte käydä klikkaamassa. Täällä on tämmönen tuossa on tommonen niinku vessapaperi. Sitten täällä on sanomalehti, Pools of the World. 100 pistettä saa tästä niin kun, ihan tästä vesi-asiasta. Sitten tässä on tämmöinen 75 pistettä. Paha, kun jää reunoille hirveet skraidut jää. 50 pistettä saa skraiduista. Ja 25, jos ei ehtinyt. Joo, 25 pistettä saa kuitenkin siitä, jos se menee tuohon istuimelle. Ollaan jo melkein siellä. Voi sen paperin kanssa kipata. Ville vie huijaamalla. Ville voittaa huijaamalla. Taasko tää saatana alkaa? Ville huijaa. Kummat sä haluut noista? Sä voit mun puolesta. Vaaleet vai tummemmat? Mä otan ne vaaleet sitä. Vaaleet kakat. Kattokaa. Tämmöisillä me pelataan. Sä voit näyttää vielä lähiksessä tän tota noin. Eli täällä pohjassa on tämmösiä vähän niinku tämmönen laakeri, eli siis joku tämmönen kuulavaa. Ja mä en tiedä, onko tää nyt tosiaan paras pöytä ehkä tähän peliin. Ei oo, se tarvis tasasen. Onko meillä mitään tasasta asiaa, mitä me voimme laittaa? No tuolla verrojen takaa kaikki. Niin semmonen pöytälevy vai? Niin, jep. Mut vähän haastetta. Leipeisessä on joku pöytälevy. Onko? Se on se massiivinen pöytälevy. Kyllä mä luulen, että tää tässä tarpeeksi hyvin noin. Musta tuntuu, että tää on nyt aika hyvä kyllä. Ehkä me ei tarvi sykkiä tätä ohjelmanumeroa varten yhtään tähän enemmän. Ai! Voisi vähän aika oikeesti. Kakkaus on joku rasvattu, kun kuulalaakerit kunnossa, juuri näin. Villekö voittaa 59% uskot? Oi. Kyllä mä oon aika hyvä näissä peleissä. Pitäisikö me aloittaa peli? No aloitetaan. Haluatko olla eka? No mä voin. Voin mä. Kirjoitaisi pisteet vaikka tämmöiseen tauluun. Joo. Mistä te tämmöisen löysitte? Mä en tiedä. Parempi ehkä, ettei edes parempi kysy. Parempi ehkä, ettei kysyt. Okei, laita tosta tohon. Ville. No niin. Montako kierrosta? Otetaanko paras kolmesta vai? Paras kolmesta peli, joo. Se voisi olla ihan hyvä. Pitäisikö seisten liuuttaa oman maun mukaan? Okei, Villen ensimmäinen kurlaus. Kaalimadissa. Ei ole kaalimadosta tämä, ei ole sieltä tämmöstä. 59% pelaajista uskoo, tai siis ihmiset uskoo, mä otan tuohon 25. Olipa. Meni. Toihan, onko toi reunalla? Yli? Onko toi yli vai onko toi reunalla? Miten se me lasketaan? Vähän koskee siihen reunaan mun mielestä. Eli se on vähän siinä lasketaanko? Se on mun mielestä yli, mutta jos se koskee tähän alueeseen vähänkin, niin lasketaanko se sitten? No sanotaan, että kyllä toi mun mielestä enemmän on yli. Okei, eli ei mitään. Ei mitään ehkä. Voi vitsi. Okei, Ville sai 25 pistettä. Okei, paras viidestä. Mä tarvisin tähän viidestä. Yhtäkkiä viidestä. Mä tarvin tähän jonkun, joka ei. Kurlingissa. Tää on vähän sen tyylinen peli, mitä tulee TikTokissa välillä vastaan semmosia jotain 10 minuutin videoita, missä joku perhe pelaa just semmosia pelejä ja sitten se jotain rahapalkintoja. Tää on, me tarvittais rahapalkintoja tähän. Tää oli aika vaikea. Joo, kun ei tiedä yhtään sitä Forcea. Ai. Ei, mitä sä nyt noin kovaa?
Nolla! Hää? Nää vaan röpöttiin. Ei mulla vaan röpöttänyt. En mä vaan osannut. Sä olit huono. Mä olin tosi huono. No niin, se oli eka kierros. Paras viidestä, onneksi tässä on vielä mahdollisuus. Ei, hyvä puheen. Tätähän pitäisi pelata vuorotellen, että voi tyniä toista. Niin tälleen vähän maanjäristys tuli. Lopetan niitä. Oho, maanjäristys tuli. No niin, kuka täällä huijaa? Kuka huijaa? En ainakaan minä. No niin. Miksi nyt chat Eetu huijaa? Oho, 75. Ui, nyt meni pahasti yli. Meni yli. Mutta aika hyvä, 100 pistet. Jesus. No niin. Mä otan näin pois. Vai hei, mites, tätähän voisi pelaa silleenkin, että molemmat heittää vuorotellen. Olisiko se mielenkiintoisempaa? Tai ne törmäilee. No joo, voidaan kokeilla sitä. Otetaan seuraava kierros sitä. Ei. Nyt Eetu, yritä nyt yksin saada sinne. Sä heität liian kovaa. Miten se sit pitää, jos... Sille, sun pitää saada se silleen liukumaan. Eetu huijaa, Eetu. Tää oli harjoituskierros, eihän näitä laskettu. Okei, no... Sä saat heittää nyt eka tän kierroksen, missä molemmat heittää. Aha. Eli mä laitan tohon blokkiin vaan. Onks sulla jotenkin huonot noin mukaan? En mä tiedä. Mä en haluis sanoa, että ne on. Musta tuntuu, että mä oon vaan huono. Mulla on väärä taktiikka. Mulla on jotenkin väärä taktiikka. Inkari osaa nää kakkapelit. Kato, nyt pääsit sinne. Nyt sä voit työntää mut sinne sataseen. Ei. Voi vitsi, mä työnsin sut tohon. Se on mun mielestä siellä nyt. Mitä helvettiä? Työnsin 50 sen omani. Oho. Voi hitta. Oi, 25. Tälleenhän tätä pitää pelaa. No niin, sä sait tämän, eli sulla on periaatteessa 125 mun mielestä. Okei. Käy. Ja mulla oli... Sulla oli toi ja toi. 25. Kyllä, 25 varmaan. No niin, tälleenhän tätä pitää pelaa. No niin, no sit sä varmaan aloitat nyt. Okei. 2/5 tää peli. Oh. Oi vitsi, no. Ei kannattaisi liian kovaa, koska parempi jättää tuohon vähän niin kuin etulinjaan noita. Vitsi kun jävät siihen. Ei ole ihan 2/5. Mutta onneksi mä oon ite vasta 22V, niin ei tässä ole mitään hätää. 25. Älä! Yes. Voi perhana. Nyt on vähän nyt on, hankala. Siellä on... Miinakenttä. Viimeinen. Mut mulla on vaan johdos periaatteessa. Sun pitäis nyt saada... 100 000. Oi! Ei, mut se on nyt tasuri. Onko tasuri masuri? Nyt on tasuri. Molemmilla on 50. Eli... Mikäs se tilanne on nyt? Mä voitin ekan, tokan... Ei ollut sitten sulla on. Eli periaatteessa on nyt, jos molemmat saa tästä yhden pisteen, niin se on 3-2. GG. Mut sekin on aika 5. Saa, okei. Selvä. Onko mun vuoro aloittaa? No niin. Terveisiä Suvin kissalle. Se on loistavaa, että siellä on joku, joka nauttii tästä showsta. Ei, kas. Onko kakkapeli kas? Terveisiä. No niin, Eetu. Do it for the cons. Tämä olikin vähän liian hauska peli. Niin, kuka naureskeli tossa tosiaan mun... Ui vitsi, kun näytti hyvältä, mutta liian kova meni. Sun liukuu, musta tuntuu, että sun liukuu paremmin. Onko noin? En tiedä, me pitäis vaihtaa väri. Suolinukka vaihdettu, niin kakaväri vaihtuu. Nyt. Ash! Voi hitto, kun menee liian pitkään. Liukuu, siellä on
uusi Paavalniemi hinkannut sen. Missä välillä miettii näin 32-vuotina äiti-ihmisenä, että minkälaista laatuviihdettä sitten tuleekin välillä katsoa ihan tarkoituksella. Oh. Miten kun oot sinä edessä? Mä oon nyt edessä. Nyt sä voit vielä töytästä tonne satkuun. Mulle riittää, että mä saan tohon 50. Onko 70? Onko 75 ei se, jopa? Ei kyllä se on 50. Mun aloitus. Voi hitto, tämähän olikin joulun hittipeli. No niin. Katsotaas nyt. No niin, joo, joku sanoikin, että aika ikävä toi, kun lähtee tuollaisesta veriläiskasta. Toi on todella löysä gagga. Oho, 50. Aika hieno heikot. On kyllä aikamoista rannut. Mäpä kuule terminoin tän sun. Älä sä tuu terminoimaan yhtään mitään. Oho! 50. Täydellinen muuten. Meni sieltä oikealta. Nyt alkoi löytyä touchi kakkapeliin. Ui, 50. No on 50. Ui. Nyt et Broidi bloggas. Et muuten sit lyö vedä silleen kovaa. Broidi bloggas. 75. Ole hyvä. Kiitos. Ole hyvä. Vitsi, mä yritin sut. 50. Se on muuten. Nyt on ihan hullu tulos. 75, 50. Mulla on 175 pistettä. Yeah. Ellei mä vedä 100 tosta. Sitten meillä on tasuri. Sitten on taas tasuri. No niin, kakka. I believe in you. Ei mitään. Ui, nyt se on mun on 100. Annoin sulle sen 100. Mulla on 100. Ei kun 225 mulla nyt. Sä voitit. Ehkä mä voitin. Mitäs sulla oli? No älä edes laske. Sulla on 100. Alko tatsi löytymään. Niin alko. Tähän oli hauska. Olipas tää itse asiassa yllättävän hauska. Harmittaako myöntää Ville, että Eetun peli olikin mut aika... Mulla on nyt 1, 2... 3, 4, 5. No joo, sulla on nyt... Mä olin ihan tosi huono, sano vaan. 1, 2, 3, 4 pistettä oli sulla. Mä olin tosi huono. Tää on täynnä nyt tota saakelin murua tosta joulutortusta. Niin jo. Ai, että kyllä me siis niin paljon huikeita kontsaa täällä tehdä. Kakat olisi pitänyt kyllä vaihtaa varmaan keskenään, joo. Niin. No. Oli rigged kakka. Ei, siis ei näissä ole mitään eroa. Ihan yhtä hyvin nää menee nää Eetu. No, liuku just joku metrin pidemmälle toi sun vaaleita. Se vaan pistit liian kovaa. Joo, totta kai. Vuosien kokeilun jälkeen löytyi vihdan konspoille sopiva urheilulaji. Siis tästä hei, me tarvitaan joku kansallinen... Joku turnee pystyy. Itse ei tarvita. Siis tarvitaanko oikein? Väitätkö, että meidän seuraajat ei haluaisi osallistua tähän kakkakurlingiin? Siellä vaan koorakonepalkinnosta siellä sanotaan, mutta... Ei kai, se on joululoma. Kaveri on mulle velkaa niitä koorakonepalkintoja aika paljon. Yhden on velka. 2. 3. Se pizza! Itse. Meidän piti tässä liivessä muuten vetää se pizza. Mitäs ne mun leffalipu? Joo, se ja sit pizza. Mutta meihän piti vetää sitä pizzaa livessä, mutta ei me nyt vedetty, kun me syötiin noin saakelin tortu. Hei, assyille kakka kurlaus nurkka. Hei, me ollaan itse asiassa vähän puhuttu täällä. Tulisitteko käymään Assemblyllä vaikka nollakontsa shown? Semmoinen lavashow. Siellä. Meidän pitää toi Korkonen viedä mulle sinne. Ei hemmetti. Sieltä saa Korkonen palkina. Siellä paljastuu vihdoin, kuinka huonosti toi Korkonen oikeasti toimii. Sitä ei ole vieläkään mun mielestä leakattu millään videolla. Ei joo, sit se pitäisi kalibroida uudestaan. Ja siis nyt sanotaan se, kun te näette videolla sen, että sieltä tulee se ankka ylös, niin siis välillä ottaa 6 tai 7 yritystä ennen kuin se ankka oikeasti tulee. Koska ne on vähän liian kevyitä ja pieniä tolle kouralle. Niin kamala totuus. Se on välillä joo, me seistään tossa silleen. Toi sun on toi kourakone kyllä vähän ehkä semmonen rupune. Haluaisiko joku ostaa ton kourakoneen? Mut kun toi on niin hieno. Tavallaan siis se on niin kivan näköinen vaan. Ja sen tässä me nyt ollaan saatu kourakoneelle käyttöön tässä nollakontsassa. Jep, kyllä se on käytössä ollut. Se on, nyt se on ollut käytössä. Mut se oli ainakin vuoden vai 2. Kun sitä ei käytetty oikein. Mä ainakin puolitoista vuotta. Juu, se vaan leputti.
Joo. Mutta tota, joo, jos jollain on rehellisesti oikeasti hyviä taustatarjouksia, niin saa lähestyä mua Instagramissa. Paljon sä maksoit siitä? Mä maksoin siitä 400, niin olisi kiva saada vähintään se takas, omat takas. Se on kuitenkin ihan toimiva peli, nyt kun siihen ohjekirja ja kaikki. Just me sanottiin, että se ei oikein se pitää vaan kalibroida uudestaan. Aivan, okei. Toimii. Ja mä lupaan, mä sainaan sen. No joo. Mitäs sit keksitään, Ville? En tiedä. Mitähän me nyt enää tässä on ollut niin huikea tota noin. Tuolla Villen pöydän vieressä olevassa hyllyssä on jotain tommosia eväitä. Nyt me otetaan ne namit vielä tähän. Otetaanko? Joo, otetaan ne namit. Otetaan nyt jotain sen. No hyvin. Viimeksi me maisteltiin livessä sitä tosi tulista sipsiä, joka ei ollut yhtään tulinen Ville, vaan pekki. Otetaanko kuule tää. Otetaan. Kauan odotettu. Mä oon nimittäin halunnut itse kyllä pitkään maistaa. Joo. Maksaa 9-10 euroa kappale. Joo, mulla on nyt kun tää yksi maku. Meisterbeist. Lähikuu. Saadaanko lähikuu? Meisterbeist. Ootteko te maistanut tuota Mr. Beast-suklaatta? Mä en tiennyt, että tätä saa niin kuin ihan siis jostain K-kaupastakin nykyään. Nyt on sitä alkanut saamaan K-kaupasta. 9-15 euroa on hintaväli, millä mä oon nähnyt. Niin just. Aika kallista. Tää on siis, kun mä tilasin tota noin, tuolta Hello America-kaupasta noita Pringleseitä, niitä erikoisenmakuisia Buffalo-juttuja ja mitäs muuta sieltä tuli, jotain räntsiä ja tämmöistä. Niin mä pistin sinne viestikenttään, että joo, hei, saa lähettää jotain muutakin terveisin Ville ja Eetu Nollakontsa show tai jotain. Että saa lähettää muutakin tavaraa Nollakontsa showhun maisteltavaksi, niin mehän ollaan nyt maisteltu. Ne lähetti kyllä hyvää tavaraa sieltä, mutta Mr. Beast suklaa. Only 4 ingredients. Tää on nyt ihan se original. Ja sehän aina niissä videoissa haippaa silleen, että parempaa kuin Hershey's, eikö se ole? Joo, no se on se amerikkalainen suklaa, se Hershey's, ja sitä ei ole vaikea voittaa. Se ei ole kovin hyvää suklaata. Mikä on sun ennakko-oletus tästä Mr. Beast-suklaasta? Mulla on semmoinen oletus, että tää on varmaan ihan helvetin paha. Se on varmaan aika tylsän makusta. Mä veikkaan, että tää on ihan siis, tässä ei mitään ihmeelliseltä. Matti, maistuu tumma suklaalle. Matti tuolla haukottelee. Hän taisi olla maistamattona. Ai jaa. Katsotaan. Noniin, testataanpas nyt. Mr. Beast. Kauhea, kova haippi. Ei ole ehkä Mr. Beastillä niin kuin myöskään se ravintolan suhteen ihan hirveän. Se meni vähän. Se meni puihin se projekti. Hei, tää on ihan tummaa suklaata. Voi jumpa. Tässä lukee joku Devour. Miltä se näyttää sieltä toiselta puolelta suklaa? Se on niinku Share Devour. Niin, sä voit näyttää vielä lähikuvassa tätä tekstuuria. Tässä lukee Devour. Vähän tommoista pientä tekstuuria tossa. Tommoista aaltoa. Tossa lukee Share. Tää tuoksu on semmonen tumma suklaa. Ja Matti oli maistanut These Nuts-versiot. Ei tää oo semmoista herkuttelusuklaata. Ei oo. Ole vaan. Ei oo hyvä. No. Siis. Tää maistuu ihan siis just tummalle suklaalle. 4 ainesosaa tässä. Teetkö ne? Mitä hittoa se tarkoittaa edes? Ingredients, cane sugar, sokeri. Ruokasokeria, organic chocolate liquor, jotain, en tiedä. Organic cocoa butter and sunflower lecithin. Mutta silti voi niin kuin sisältää maapähkinää, jotain tree nuts, milk, soy and wheat. Se on varmaan tehty samassa tehtaassa, missä on noita ainesosia, se on vaan merkitty. Joo. Saattaa sisältää pieniä määriä. Keeping cool dry place. Tässä ei ole mitään ihmeellistä.
Voi kun amerikkalaiset saisikin Fazerin sinistä. Niin. Amerikassa ei ymmärretä suklaan päälle mitään. Joo, ei. Ei ole kyllä kovin häppistä. Elkä ainakaan tuota original-makua ostako sillä 9-15 euroa hinnalla, millä sitä saa, ennen kuin suosittelisi. Mutta ne muut pähkinänmakuset ja mun mielestä niillä on erikseenkin vielä tumma suklaa. Ai on. Ihan kuin olisin nähnyt. Niin jännä juttu. Ei toi ole semmonen, ai vitsi mun tekee mieli nyt suklaata, ostan tota. Ei todellakaan. Fazerin sininen on sellaista, toi ei oo. Fazerin suklaassa on esim. Vanilja, aromia ja suolaa, mikä saa siitä hyvän makuista. Okei. Okay. No siis toi on varmaan niinku cleania, niinku se mainostaa sitä, että siinä on vaan muutama ainesosa. Se on tietty ihan niinku hyvä silleen juttu. Hyvä juttu. Mutta mitä mä nyt antaisin tälle 1,5/5? Oho, aika raju. No mitä sä, niinku, sanoppa nyt rehellisesti, mitä sä itse antaisit tälle arvosanaksi? No 1,7/5. Ei oikeesti, no niin. Ei oo kyllä, en mä tota ostas. Mitä sä Orma? Tuo oli tommonen aika 3/5. Siis aika paljon. Onko paljon? 3/5 on kuitenkin arvosanassa. Mr. Beast ei kuule, se ei kuule tätä, niin se on ihan sama mitä sä sanot. Kukaan ei uhkaa sua asiaa. Kyllä mä niinku mielelläni syön, ettei se niinku paha ollut. No et jos sille Fazerin sininen on niinku 5/5, niin sillä asteikolla. Toi on 3/5. Onko tuo siis joku Mr. Beast suklaa? Kyllä, Mr. Beastin original chocolate. Ei nyt mitään kovin kummasta. Siis kun on niin paljon tätä Feastables pakotusta niissä Mr. Beastin videoissa, niin on ollut kyllä semmoinen mielenkiintoinen, niin kuin on herännyt mielenkiinto niin sanotusti. Joo, on kyllä halunnut kokeilla sitä. Ja nyt vihdoin pääs kokeilemaan, niin kyllä oli varmaan odotukset vähän liian korkea. Oli todella. Koska oli vaan semmoinen okei, tällä tämmöinen. Mutta pakko kyllä sanoa tälleen niin kuin Mr. Beast-fanina, että se on vähän silleen ikävä tapa, miten se mainostaa, että ne niin kuin lyttää sitä Hersheystä siinä niin kuin aina. Se, että tämä on parempaa kuin Hersheys. Niin se on mun mielestä vähän silleen ehkä tyhmä niin, tapa. Muiden painaminen alas vaan kehuakseen omaa on niin. Vähän väärä, vaikka mainostaa. Mä ymmärrän ton. Se on tosi silleen joo, vaikka se vähän niin kuin meemuilee silleen, niin on se vähän silleen. Tuossa joku sanoi, että tämä on nimenomaan tumma suklaa. Kyllä tuossa lukee vaan original, mutta ehkä siellä on sitten erikseen joku milk chocolate versio. Niin. No, en tiedä. Kiitos Karitalle eurasta. Vau, wow, kiitos paljon. Saanko avata tän? Saat avata, joo. Dum Dums. Nää oli nyt jotain ihan, mä en tiedä mitä nää on. Tämmösiä niinkun kovia karkkeja. Dum Dums. Näitä siis voi laittaa joulukuuseen vai? Onko sulla vielä joulukuusta tulossa? No ei oo kyllä. Siihen roikkumaan. Täällä on Blue Raspberry Cherry Watermelon. Ilmeisesti ne on ne maut. Niin mä en oo tämmöstä niin kun... Mä otan ton Blue Raspberry. Ehkä tää on semmoinen. Onks toi sellainen? Semmoisia candy caneja. Miltäs nää maistuu? Onks nää... Mä en tiedä, onks nää jo... Näytä tota siihen. Ah joo. Nääkin oli sieltä Hello Amerikalta, kiitos eilen. Ostin noita, mutta perus piparminttu, joo. Näistä löytyy lähtökohtaisesti semmonen valkopunaraitainen, mikä on niinku piparminttu. Onks nää hyviä? Mä en tämmöisistä niinku hirveen kovista karkeista sille ylipäätään välitä. Mut onks tää amerikkalainen karkki, niin ne harvemmin on hyviä. Joo. Auto. Ai ihan hyvän makunen siis, mutta kyllä jää hampaisin. Maistuu ihan keinotekoisen. Kyllä tää pitäisi ehkä imeskellä, mutta ei tässä ole nyt aikaa imeskellä tässä liivässä. Voi, ei nyt ole kuullut purehtelua. Kiitos Mintulle 2 eurosta. Hyvä kontentti. Hyvä, että Minttu edes tykkää. Vähän kirpeä. Ei kyllä vielä näytä, että olisi hyvä. On vähän kirpeä. Aivan kuuluu kaakaokuppiin. Ai. No se piparminttu joo, mutta en mä kyllä tiedä näistä, kun on tämmösiä hedelmänmakuisia. Oi oi oi. Mitä Amerikassa on niin paljon lihavia ihmisiä, vaikka kaikki herkut ja jotenkin ruoka on paha. Siellä syödään aika paljon prosessoitua ruokaa. Ei ole pelkästään herkuista se liikalihavuus, vaan siitä prosessoidusta ruoasta. Ruoka on huonolaatuista. Ja halpa ruoka on usein pikaruokaa ja paljon juodaan sokerijuomia. Sitähän niillä on tosi paljon. Ne juo mehua ja
limua tosi paljon. Sokeri on se pahin siellä ja siitä tulee se diabetes, joka aiheuttaa sitä. Niin sehän on. Siellä on niitä, just ne super size, niin ne niin kun annoskoot on ihan valtavia. Siis siinä tulee joku 1,5 litraa limua. Joo, ja siellä se on niin outo, kun mä olin Miamissa itse lomailemassa synttäriäni kunniaksi muutama vuosi sitten. Mä kävin semmoisessa paikassa kuin Cheesecake Factory, joka on tosi hyvä ravintola. Siellä on paljon kaikkea ruokaa. Nyt kun siellä Amerikassa pitää lukea kalorimäärät ruoka-annoksissa, niin mä katsoin esimerkiksi alkupalaa, niin alkupalassa oli 1,000 kaloria. Huhuhu. Ja sitten jos sä mietit, että sä otat alkupalaa, niin sit otat pääruoan ja sit otat vielä jälkiruokaa, eli siellä aika usein juustokakku. Niin mä katsoin, että jos mä olisin ottanut kaikkea, niin se oli 3500-4000 kaloria. Ja se on niinku tyyliin päivällinen. Mm. Mitä sit se päivän aikana sä snäkkäilet muuta. Juot limua, sipsiä ja muuta, niin aika nopeasti tulee ne kalorit täyteen. Siellä on jotenkin tosi raskasta se ruoka. Silleen tosi energiapitoista, niin sanotusti. Joo. Ja jotenkin se ruoka on ihan erilaista siellä. Meillä Suomessa on aika puhasta ruokaa verrattuna Amerikkaan. Niin muun muassa se vaikuttaa. Siis hyvää ruokaa siellä on. Paljon on kaiken maailman herkkumestoja. Just jotain burgeripaikkoja ja siis kaikkea niinku ihan jäätävää mättöä. Mut huhhuh. Meidän pitäisikö mennä jenkkeihin? Siitä aina tasaisin väliajoin puhutaan, että meidän pitäisi mennä sinne roadtrippaamaan. Eppinen roadtrip Amerikassa. Voisi olla aika. Tai semmonen ihan megaputki. Me vaan tehdään joku oikeesti 15-20 videota sieltä. Niin. Eri aiheesta. Päivittäin vaan jotain. Jep. Et ehkä ensi vuonna vois vihdoin. Ehkä. Ois tosi kiva. Täytyy vaan toivoa, että ihmiset jaksaa katsoa videota ensi vuonnakin, niin kannattaa tehdä näitä videota niin, että näistä tienaa jotain. Ja lähtee porukalla jenkkeen. Pitää kuitenkin maksaa kuvaajalle palkka ja matkakulut ja muut. Mm. Ja ehkä joku yhteistyö siihen. Jos joku haluaa sponsoroida sitä, niin saa sponsoroida. Hello America. Ai että, me tuodaan niille sitten meidän laukuissa vaan lisää herkkuja kaupan hyllylle. Olisi hyvä. Kiitos paljon muuten Jerselle hei tuosta superchatista. Kiitos, kiitos. 2 euroa tuli sieltä. Hyvät joulun toivotukset koko toimiston porukalle. Ja toimii toi nopeuspeli. Se on toimii. Me ollaan siihenkin suunniteltu yhtä videoa. niin ollaan. Ehkä meidän pitää aloittaa se projekti. Ai että. Kyllä meillä on ollut hauska live tälläkin kertaa. Kiitos kaikille. Tehtiin nyt kulttuuriteko ja testattiin maksalaatikko. Joulutorttuja. Joulutorttuja. Ihan hyvää. Joo, jos missasit sen, tulit katsoa tätä jälkikäteen, niin eihän tämä jää kyllä katsottavaksi. Joo, jää kyllä. Ette missannut yhtään mitään. Olemme täällä edelleen. Kaikki löytyy soittolistalta, vanhatkin livet ja vanhat kyllä. Jaksot. Ensi viikolla tulee sitten ihan normi video. Ja tällä viikolla kuvataan myöskin yksi video, johon tulee vieraita taas jälleen kerran. Hauskaa settiä siitäkin tulossa. En ole ihan varma, miten tuo joulu tuossa menee, että onko siinä joku viikon tauko vaikka näistä nollakontsista, mutta kyllä näitä tulee sitten vaan mahdollisimman paljon. Jos on tauko, niin se on ainoastaan Tapanin päivä, jolloin ei tule videota. Mm. Riippuu vähän, miten me ehditään tätä. Kyllä. Ja voihan se olla, että myös samassa vaiheessa laitetaan tämmöinen livekin päälle. Ihan yllättä. Ei sitä tiedä. Ja kiitos kaikille, jotka on katsonut Nollakontsaa. Se on ollut tosi suosittu sarja ja ollaan siitä itsekin tosi haipeissa. Ja näitä on ollut tosi hauska tehdä, vaikka tehdäänkin välillä jotain tosi hassua ja hölmöä. Niin meillä on ainakin ollut tosi hauskaa. Toivottavasti keksitään ensi vuodelle myöskin niin kuin jotain järkevää. Ja lisää näitä nollakontentti-ideoita. Siis niin paljon olisi syömisjuttuja, mitä me voitaisiin tehdä, mutta me ei haluttaisi, että tulisi pelkästään niitä. Joo, niin siksi me joudutaan vähän säästelemään. Me haluttaisiin tehdä välillä jotain muutakin. Et jos teillä on vain mitään hauskaa ideata, mitä me ollaan ehkä tajuttu tai mikä voisi olla hyvä, mitä me haluaisitte nähdä, että me kokeillaan tai tehdään nollakontsassa, niin aina saa myös ehdottaa kommenttikenttään. Arvostetaan tosi paljon. Siellä on tullut jo tosi hyviä ehdotuksia, mitä me ollaan myös toteutettukin. Just näin, ehdottomasti. Ja kiitos Minelate 2 eurosta ja myöskin Oliivi Keisari sieltä tuli. 5 euroa. Tänään on jotenkin hyvä fiilis. Hyvää joulua toimistolla. Hyvä, että siellä on hyvä fiilis ja ollut kyllä melkoinen vuosi. Joo, joku kysyi, kun kaupalla on tehty tätä, niin aika lailla vuosi ollaan tehty nollakotsaa. Joo. Ja vielä ainakin halutaan ensi vuonna vielä jatkaa. Niin kauan kun te vaan katselette ja meistä on kiva tehdä. Se on tietysti tärkeää. Ja kiitos siitä. Kiitos ehdottomasti. Kiitos Auromalle. Auroma on tehnyt ihan huikeita duunia tässä editissä. Ilman Auromaa tätä ei tulisi. Ei. Ja siis niin kuin niin
ihan pirun hyvät editit ja aina niin kiva katsoa, mitä se Aurma on saanut aikaan tänne. Me voidaan vaikka hyppää tähän pöydän ääreen, naureskella ja ihmetellä ja sitten kamerat vaan käy ja sitten yhtäkkiä sieltä pullahtaa ulos eeppinen video, ihan timanttia, mistä tekin tykkäätte aina. Niin. Kiitos. Paskavitsi Patle, tarvitaan nollakonsa. Mitä olit sanomassa? Sä olin vaan sanomassa, että kiitos myös omasta puolestani kaikille katsojille, että mahdollistit tämän ja tiedoksi myös teille. Täällä on soinut jo tämä outro-biisi. Ai se soi pari minuuttia täällä taustalla, okay. Kun kuulostaa vähän siltä tämä teidän niinhän juttelu. Tämä kuulostaa. Kyllä tämä on vähän nämmistä. Niin on. Ohion. Ohion. Only in Ohion. Okei. Okay. No. Näin. Mä just sinetön tämän miksi liven. Miksi on piti pilaa tämäkin? Tämä on mä sillä vitsillä. Onko ensi vuonna tulla uutta sarjaa teiltä? Olisi kyllä kiva keksiä jotain uutta. Silleen, olisi vaan niin jotain säännöllistä. Me ollaan koko ajan mietitään. Ei nyt. Katsotaan. Sitten aletaan vaan tekemään ja katsotaan, mitä te tykkäätte. Tärkeintä on tietysti se, että meillä on myös hauskaa niitä tehdä. Just näin. No hei. Nytkö? Pitäisikö meidän nyt pistää live kiinni? Laitetaan live poikki ja kiitämme tässä kohtaa. Muistakaa toki tilata tämä kanava, mistä tätä katsotte. Ja voitte käydä kuuntelemassa aihepodcastia. Meillä on toimiston porukan kesken myös podcast, jos haluaa kuunnella meidän hölinöitä ja horinoita lisää. Konts-toimisto löytyy YouTubesta. Kyllä, ja Grouppikästiäkin pitäisi tulla tässä pian lisää taas. Ja ei kai tässä muuta. Nähdään täällä YouTubessa ja muualla. Nähdään taas. Kiitos. Moro.